Asenne on rock. Radio Rock. Mikä on semmoinen eksoottisin yhdistelmä, mihin teidät on laitettu, että olette soittanut oikein täysin väärässä paikassa tai väärässä seurassa? Ne yritti jotain festaria tuonne Poriin, siihen missä pidetään Porin jatsit. Se luoto siinä. Muistan, me soittiin 12 päivällä, siellä oli 3 tyyppiä. Ne oli jotain 60 ja niillä oli piknikkiä ja mä häirittelin niitä piknikkiä. Mä en tiedä mitä sen jälkeen tapahtui, me lähdettiin sieltä äkkiä karkuun. Mutta se oli yksi, mikä oli sellainen, jäi niinku tonne jonnekin alitajuntaan. Mutta niitä välillä ei onna, mutta välillä se voi olla omellakin rundeilla, että joku keikka ei vaan toimi niin hyvin. Ja silloinhan se on kiva kans, se on kiinnostavaa rundaa bändien kanssa, jotka on helvetin hyviä livenä. Se on haaste. Kerran me vedettiin rundit Monster Magnet, Melissa of the Maurista, me headlinattiin. Niin se oli kiinnostavaa, koska Monster Magnet on yksi lempibändejä ja ne on ihan helvetin kovia livenä. Ja Melissa on kanssa ihan sika hyvä. On muuten pakko kysyä tähän niin mielipidettä, että totta kai kun rockbändiä katsotaan, niin se on myös visuaalinen kokemus ja ulkonäkökokemus, niin läski Dave Wyndorf, niin tuliko järkytyksellä? No, mä oon niin suuri fani, että mitä enempi on Davea, niin sen parempi, eikö? Samalla rahalla enemmän Davea. Juuri näin. Haasteltiin tuossa Jamppaa, joka oli ekaa kertaa elämässään festareilla ja se oli kuitenkin päälle 20, niin mikä oli sun eka festarikokemus? Mä oon Junna käynyt kaikkia puistobluesseja ja sit tollasia, mitkä on ollut aika lähellä. Ja sit kaivarikeikkoja ja muita. Mutta matkustanut jonnekin, niin ensimmäinen oli mun mielestä Roskilde 96. Että olimme kuitenkin silloin parikymmenen. Että se on niinku ainoa oikea festari, missä mä oon käynyt niinku maksavana asiakkaana. Velaksi tosin, mutta maksava kuitenkin. Maksan velat pois.